iltaa. No. Vittu. Tää tehdään tässä iltapätkä ennen kuin lähtee iltakalla. Eilenhän minä kuvasin niin kalassa, niin parin kilon mötisken sain, niin eihän se nauhoitus ollut vielä sillä. Helvetti. Mutta Instagramissa on kuvaa siitä. No ei se nyt iso ollut sitten loppuun. Virppu loppuun, mutta olisi se nyt mukava ollut nahalle vähän sekin. Katsotaan niitä joskus. Mullahan on kaikki materiaali. Kaikki materiaali 3 vuotta tallessa. Siellä on muutama video. Paljonko niitä nyt kaikkia on? 970 vaan 80. Kohtahan lakkaa 1000 lähestyä. Löysin tuossa tämmösen. Tämmönen oli jäänyt vielä joskus, kun minä heittelin näitä. Yksi meni silloin puuhun ja... No se ei, kun saahan mennä alas, mutta... Niitähän nyt vaikka missä on varmaan, mutta... Minäpä heitän tässä. Minäpä katson heti tuonne ajan viereen. Kuusi ajan viereen heitettä. No vittu. Lähti matalalta. Matala heitto. Frisbeegolfi. Niinhän se olisi hyvä katsoa, jos yhden korin ostaa, sen teki semmosia trikkiheittoja. Miljoona kertoo heittää sieltä, kun yksi onnistus. Siitä teki sitten vittu video. Joo. Frisbeegolfi. Katsellaanpa sitä sitten, jos tullu se kori joskus hankittu. Jos jaksaa hankkia. Varmaan mennään nekin. Niillekin rahalla tullu hankittua. Mä vähän eppäletä. Kaikki mennään melkein. Mitä nyt niin. Pitää tullu sitten kalastusvehkeitä. Moottoria. Sitähän nyt on moni, että moottori, niin en minä kyllä moottoria hanki, että sanotaan tuo liikunnan hyöty, mikä tuosta tullut, kun soitelet tuolla, kun niin päivän aikanakin kuule tullut useita kilometriä, kun vetelet tuolla pitkin järviä, niin eihän siinä tarvi mitään moottoria. Soutamalla pystyt vetämään uusin, jos se vetämään, ei ongelma. Paikasta paikkaa liikkuminen ei ongelma, se mennään soutamalla. 4-5 kilometrin siirtimäkki, jos tarvii niin pitkä, niin eihän se ole ongelma. Ei kun vain käsillä kättä toisen ette, niin sillä se onnistuu. Että minä tuen hyvin vähän niin kuin semmoista, että joka asia olisi niin kuin sähkö- tai moottorikeinolla liikkuminen, että niin siitä pitää tuo hyöty pois tuosta, että Ei mitään moottoreita kyllä. Mietin sitä aikaisemmin, mutta pitäisikö, mutta sitten jos järeillä miettii, niin kyllä se eilen kun sovin just se sieltä tuon vennen, tuon kiersin tuonne järvelle, niin paljonko sitä tullut matkoon, 4 kilometriä ehkä, niin sehän on mukava taas sovella. Sitten rupesin miettimään, että ei saatana, että minkä takia minä mitään moottoria taas. Esimerkiksi moottori rupeaa hankkimaan, helvetti, kun sehän on mukava tavua, soovella. Eikä mulle ole tämäkään, vaikka nämä nurmikentät pitäisi työntävällä koneella, niin ei sekään ole ongelma. Minä tykkään ruumillista hommista, niin eihän se olisi nyt sekään ongelma, sen kun työntelisi vaan. Vähän pitempään menisi, mutta mitä se, ei se... Ja se haittais mitään. Vois ihan hommata niin toisessa niin semmoseen työntövehkeni niin välillä leikkaus käsipelillä tämä.
kahtosta kauan kuinka pitkä männy. Näin se on kuule ihmiset tämä homma nyt. Mutta ei siinä mitään tuota. Pitää ruveta valmistautumaan tässä kalahommia. Katsotaan sitten illalla, että tullaanko pätkiä vielä sieltä. Se on hei.